Ja hei! Misteri Läppä täällä. Nyt jatketaan taas Mario Stickers Footballia. Tänään vuorossa likkojen taistelu. Eli Daisy vastaan Peach-ottelu. Sitä moni ei oo halunnut, mutta nyt se tulee. 3. Aika pitkällä ollaan. No ei todellakaan. Sitä uutisia vaan, että klooni 105 on tulossa meille Yökylään. Ja se tarkoittaa myös sitä, että tulee enemmän kaveripätkylätä. Eli tehdään toi Crowplay yhdessä ja pelataan 1 matsi tätä, eli seuraavan nimeksi voi tulla se. Mutta nyt keskittää tähän meidän Let's Playhin, eli Daisy vastaan Peach, tyttötaistelu. Toivottavasti nyt voitetaan. Mä oon toivonut sitä niin pitkään. Voittaa se. Vihdoinkin. Joo, kyllä tutut säännöt. Valitse kapteeni. Anikkailemaan tykkään ehkä enemmän. Otetaan Peach, vaikka se on sellainen tyhmä. Ja vastustaa Daisy. Toivottavasti tässä tulee tiukka tanssit kamppailu. Kombos vaihtaa. Box. No, lailla nyt noin. Melkein se ois kun meidän peliä. Mutta tänään jotain erikoisempaa. Me vaihdetaan kenttä. Me ei olla täällä Deviceilla, vaan Boomerang Island. Play now! Eli kotijoukko Peach ja vieras Daisy. Paras yhdestä. Let's do this! No niin, nyt Peach! Ai, sieltä tulee Daisyltä. Voi vitsi, että Daisy on nopea poikaan. Miksi ei kukaan tarvinnut sitä? Ei hätää. Meillä on neuveri. Vai onko meillä enää neuveri? Kyllä, meillä on neuveri. Niin kauan kun meillä on neuveri, me ei päästä yhtään maalia läpi. Ai vittu. Juokse! Noniin, nyt. Ai vitsi. Iske se sisään! Noin, hyvä. Ai vitsi. Nyt on kyllä painostusta pojat. No niin, nyt dramaattista musiikkia. Vitsi, tää on peukkaa. Ai vitsi! Sieltä tuli traktori. Ihan ylellistä. Huijumpa. Vitsi tää peli. Mua niinku oikeesti sydän hakkaa oikein. Joisko ei! Se oli lähellä! Nyt kyllä on niin pelottavaa.
No niin, nyt isketään se sisään. Ai! No niin, ottakaa se kalu. Mä en todellakaan halua hävitä. En enää, ikinä. Ei nyt. Kiitos. Oli vielä. Paras maalista. Nyt tehdään se. No niin lähellä. No niin, ai lehmä sieltä, voi ei. Nyt me ei saada hävitä. Hyvä. Nyt juostaan. Ai. Nyt tehdään se maali vaikka sitten vika. Minun viimeinen maali nyt. Sillä nyt on aika. Eikö se osu just sitä? No niin, tästä ehkä voi tulla pidempi video, mutta ei haittaa. Voitto on nyt tärkeintä. Ja siellä iskä. Oh. No niin, nyt taistellaan. No niin. Ai. Voi, ei, nyt isketä sitä! Se seikas sen! No niin, nyt. Tästä tulee pidempi video, mutta ei se nyt. Ei jum. Ja siellä se on taas, se alkaa. Peli oli siinä. No, tappio tuli taas, mut sillä ei nyt taas mahtanut mitään, että kiitos viihdyt videossa, niin minä olen Mr. Läppä ja se olisi moi moi! Moi!